Mitä lopulta jäljelle jää ihmiselosta, ruumiskin maahan hajoaa, millä ihminen voi sielunsa lunastaa. Synti mustaa mielen ja kahlitsee sydämen. Voiko orja ostaa itsensä vapaaksi työllään? Niin kuin savu, joka ilmaan haihtuu, se on ihmisen osa. Elää hetki ja sitten kuolla, mutta mitään ei ihminen mukaansa saa. Elon aika kuin ohimenevä tuuli. Hetken se väreili iholla, sitten on ikuisuus. Eilinen ei anna takuita huomisesta. Katoavainen on ihminen, kuin kukkanen, joka lakastui, kuin ruoho, joka kuivui. Kämmönen, levyinen on aika ihmisen. Kuka voisi ihmissielun pelastaa turmiosta, katoavan muuttaa katoamattomuuteen, ajallisen vaihtaa iäiseen? Ei toki ihminen itseään voi lunastaa. Pelastus tulee yksin Jumalalta. Hän, joka itse puki itsensä katoavaisen kaltaisuuteen, tuli lihaan. Luoja otti luotujensa muodon ja näytti nöyryydellään ja kuuliaisuudellaan tien elämään. Kantoi ruumissaan meidän häpeälliset tekomme. Ristintä huuto kuului. Se on täytetty. Veri maahan virtasi. Oli kärsimys suunnaton, kun pimeys lävisti valkeuden, viattoman uhrikaritsan. Kuolemallaan hän valmisti tien elämään. Valkeus voitti pimeyden. Pimeys riisuttiin aseistaan. Valkeudella on valta yli pimeyden, eikä saanut kuolema häntä saalikseen, vaan hän kukisti kuoleman ja sen voiman. Hänen kauttaan elää saa jokainen, joka ristinsä ottaa ja antaa itsensä ylösnouseen Herran armollisiin käsiin. Anteeksi antamus hänen veressään ja pelastus hänen nimessään. Kellä on jano, se tulkoon juomaan elävää vettä. Kellä nälkä, syököön leipää elämän. Rakkautta on pitää käskyt ja tehdä laupeus. On pyhä tie edelle valmistettu ja askeleet vievät elämään ikuiseen.